tää jätkä. Tyhmä. Voi vittu, tää kohtaa räjähtää. Oi perkele, toi oli mun ainoa kone. No niin, mennään tästä. Pomo, muistatko sä eilisen illan? Vittu nyt siitä. Vittu töi. Joo, perkele. Oi vittu, nyt pois. Sä tiedät se eilisen tytön kaarait. Se oli 13-vuotias. Nää pitäis mennä vankilaan tästä kuule. Se oli vielä mun tytär. Ihan sama. No, oon valmis kuolemaan.